Miehen viskipullo. Viskipaska. Kaikkien aikojen paras Suomen rap-biisi on tää. Jos sä kuserut, niin mä murhaan sut. Sä löysit tän mun ansiosta. Mitä vittu? Toi oikeesti sillä levyllä. Kuuntelin sitä levyä tänä autossa. Onko se koko biisi oikeesti posti? Joo. Toi on sillä levyllä. On. Vaihoin tyyliä, halipati höyliä, vaihoin tyyliä. Mä oon kuunnellut tota vitun kappaletta varmaan jostain 6-vuotiaasta lähtien. Mitä? Toi on uusi biisi. Halipati huila ja höylä ja... Rasist, mitä? Mä en sano, että Raspis on alaikäinen. Siis mä oon kuunnellut tota kappaletta niin jumalattoman alaikäisesti lähtien, kun vai voi olla. Toi kappale on... Halipati hyillä vähän, välläpä hyillä vähän. Rasist, toi kappale on joku 10 päivää vanha. Silti! Ministeri. Mitä mieltä ministeri on tästä? Toi on ihan hyvä artisti. Mä en kuuntele tätä biisiä kun mä pelaan. En kerro. Joo.